bakteeritasothan siellä on aika rajut. Kaikilla pitää olla hepatiittirokotukset ja jäykkäkoristukset voimassa ja vaatii S5-turvaluokituksen kumipuvut ja sitten aktiivihiilellä olevat moottoroidut hengitysmaskit. Tämä on tunnelin saneerausurakka. Tunnelin pituus on noin 3,7 kilometriä ja meidän urakkaosuus on Koivuhaka-Harjusuo. Ja koko tunnelikompleksi on varmaan joku 18 kilometriä pitkä. Meillä on saneerettavana siitä yksi osa. Minä olen Heinosen Johannes, ollut alalla 15 vuotta ja on ollut nyt JIT:llä kohta puolisen vuotta ja on työnjohtajana. Projektina tämä on siinä mielessä haastava ja mielenkiintoinen, että Suomessa ei ole tämmöistä samanlaista kohdetta tehty koskaan aikaisemmin toiminnassa oleva jätevesitunnelin saneeraus. Sillä lailla aika uniikki kohde. Työvaiheet pyritään toteuttamaan 2–4 tuntiin jaksoissa. Sen jälkeen kun tullaan tauolle voidaan katsoa puhaltimien akkujen varaus ja vaihtaa tarvittaessa akut. Ottaa tarvikkeita lisää alas, mitä tarvitaan työvaiheiden toteuttamiseksi. Projektin tilaaja on Kuvesi eli Keski-Uudenmaan vesisuojelukuntayhtymä. Joo, eli mä oon Järvisen Teemu, edustan Keski-Uudenmaan vesiensuojelun liikelaitoskuntayhtymää. Reilu 20 vuotta alalla erilaisten jätevesien kanssa toiminut kuntasektorilla. Eli tunneliosuus, joka nyt on saneerauksessa, niin sen kautta kulkee käytännössä kaikki Keski-Uudenmaan jätevesi, noin 200 000 ihmisen tuottama jätevesi. Tunnelin kautta jätevesi johdetaan meidän pumppaamolle, joka on Suomen mittakaavassa yksi suurimpia, josta sitten vesi johdetaan HSY:lle Viikinmäen puhdistamolle. Jätevesitunneli alkaa Alikeravalta ja on reilu 21 kilometriä pitkä, päättyy Helsingin Pihlajamäkeen. Saneerauksessa on 3,5 kilometriä jätevesitunnelia ja reilu 0,5 kilometriä, käsittäen 2 ajotunnelia. Urakoitsijana on JT-työt ja rakennuttajakonsulttina A-insinöörit ja hyvässä yhteistyössä ollaan viety projektia eteenpäin yllättävänkin nopealla aikataululla. Vesa-Matti Matikainen A-insinööreiltä. Tässä hommassa on vastaava kalliorakennesuunnittelija. Mitä siellä nyt sitten niin kuin tehdään? Niin siellä on kaksi asiaa. Tunnelin toiminta on se tärkein asia, että se toimii edelleen viemärinä. Ja sitten toinen asia on tietysti sitten niiden huoltohenkilöstön turvallisuus, ketkä sitä tunnelia käyttää. Harvoin siellä ihmisiä liikkuu, mutta silloin harvakseltaan, kun siellä liikkuu, niin totta kai niiden turvallisuus on myös tärkeä asia. Ja siitä syystä niin siellä tunnelissa tehdään lujitustöitä verkottamalla ja pultittamalla. Ja sen lisäksi sitten se tunnelin pohjalaattaa kunnostetaan. Eli siellä on betoninen pohjalaatta, mikä on vaurioitunut vuosien saatossa, tullut kulumia ja puhjennutkin muutamista kohdista, niin sitä pohjalaattaa korjataan siellä. Tunnelit on rakennuksia siinä, missä muutkin rakennukset. Eli ne vaatii ylläpitämistä, ne vaatii kunnostamista. Työvaiheena meillä on kalliopintojen pesu ja rusnaus, ruiskubetonointi, lujitus,
injektointi päätunnelin osalta. Meillä on lujituspulttien poraus, kallioverkkojen asennus, betoniseinien saneeraukset ja betonilattian saneeraukset. Se, mihin tämmöisillä mittavilla saneerauksilla pyritään, on tietysti estää se pahin mahdollinen tapahtumasta, eli jätevesitunnelin sortuminen. Pahimmillaan jätevesitunnelin sortuminen johtaa ylivuotoihin ja jäteveden pääsyn ympäristöön. Jos jotain tapahtuu tunneliverkossa, niin korvaavaa järjestelmää ei kovin helposti löydy. Jos tämä tunneli menee tukkoon, niin korvaava järjestelmä on, että se vesi johdetaan putkissa, joiden kapasiteetti ei riitä johtamaan, jolloin sitten tulee tulvia jossain, vuotaa viemärivedet yli. Ei tämmöinen homma onnistus, jos se yhteistyö toimii.